Miekkapalat hyökkäilevät alusten kimppuun. Viimeisten vuosien aikana on uutisoitu sadoista hyökkäyksistä. Ensimmäisen kerran miekkapalat kävivät veneen kimppuun toukokuussa 2020, kertoo Marine Mammal Science-lehdessä julkaistu tutkimus. Tapauksia on sen jälkeen ilmennyt tasaiseen tahtiin ja ne vaikuttavat olevan yleistymässä. Suomalaisillakin on kokemusta tästä, kun miekkapalat hyökkäsivät suomalaisnaisiston purjeveneen kimppuun Atlantilla. Jotkut ovat jo kehitelleet teoriaa, että miekkavalaat ovat saaneet tarpeekseen ilmastonmuutoksesta ja haluavat kostaa ihmiselle. Että käynnissä on tappajavalaiden mystinen sota ihmisiä vastaan. Iltalehti kuvailee, kuinka kukaan ei tiedä, miksi miekkavalaat ovat lähteneet sotajalalle tai sotaevälle. Parhaina spekulaationa tutkijat pitävät traumaattista kokemusta, jonka seurauksena miekkavalaat suojelevat lajitovereitaan. Nyt on todettu hyökkäysten syy. Koska miekkavalaat voivat hyvin, ruokaa on runsaasti ja sitten leikkimiseen jää enemmän aikaa. Niillä on tylsää. Eläinten käyttäytymisessä ei ole mitään sellaista, mikä viittaisi aggressiivisuuteen. Siellä tonnikalakannan kasvu on vapauttanut miekkavalailta paljon aikaa ja energiaa ravinnon hankinnasta. Aiemmin niiden piti saalistaa jokaista vastaan tulevaa tonnikalaa. Nyt niillä on vaan liikaa vapaa-aikaa.